Moi vaan kaikille, meikäläinen masteri ja hei, oikein paljon tervetuloa Optifine asennusvideoon. Mä lupasin, että mä teen tämän jutun ja tää on hyvä, koska mulla ei nyt ole hirveästi aikaa, koska uusi vuosi. Ja silleen niin, niin tää on tämmönen nopea video, minkä mä voin tehdä, mikä luultavasti auttaa ainakin joitain ihmisiä. Tää on tosi helppo asentaa itse asiassa Optifine ja tää auttaa, jos joku ei tiedä miten, niin sun FPS nousee ja sulla on paljon niinku semmosia asetuksia, mitä sä voit niinku, että vaihda oman mielessä mukaan. Mutta joo, tää on mun mielestä ehkä niinku semmonen modi, mikä jokaisella pitäisi olla. Tän pitäisi niinku olla Minecraftissa ihan defaulttina. Mutta se miten se asennetaan, niin mennään tämmöiseen osoitteeseen kuin optifine.net. Toi home ei ole tuossa pakollinen. Ja tästä valitaan tästä yläpalkista tää downloads-kohta. Sitten tässä tulee monta eri versiota ja sun täytyy valita se, minkä sä haluat. Yleensä kaikista uusin on paras. Eli tästä näin 1.8.9 ja näistä sitten uusin versio. Ja otetaan tuosta Mirrorista, koska en halua katsoa Adflyta nytten. Ja popupit pois. Tota noin, sitten. Eikö se ladannut? No niin, nyt se sitten tähän tulee tämmönen painava, että säilytä. Mutta ennen kuin tän voi sitten asentaa, me tarvitaan meidän launcheri. Ja meidän pitää tehdä uusi profiili, jos ei ole jo tehtynä. Semmonen, mikä on se versio, minkä modin sä latasit. Tai se, mikä onkaan. Siis modin siis. Niin, nimenomaan. Jos sä latasit siitä modista tämän version, niin sun pitää kerran ladata tämmöinen puhdas versio siitä versiosta tai se tehdä semmonen profiili, sit sä valitset sen täältä. Sit sun pitää kerran asentaa se. Tää pitää tehdä vain kerran. Ja tosiaan, jos on jo asennettuna tää, jos sä oot pelannut ilman Optifinea, niin sitten sun ei tarvitse asentaa sitä. Se on vaan se, että sulla pitää olla yksi puhdas. Sit kun tää on käynnistynyt, niin tän voi dumpata pois. Ja kun se suostuu dumppaantumaan pois. Kiitos Minecraft. <tuh> En nyt mene niinku Strömsessä oikein tää tutoriali. Mutta kumminkin kun sä oot sen tehnyt, niin sit sä suoritat tän jartiedoston Javana, jos ei näytä mitä... Niin jos se näyttää vaan niinku semmoista valkoista plänkkiä tossa ja se ei tiedä millä avata se, niin laittakaa valittakaa sieltä, että avaa Javalla. Ja install. Noin. Ja sitten seuraavan kerran, kun te menette, mä en tiedä, että onko tää pakollinen, mutta... Saattaa olla. Noin kun te avatte tämän launcherin, niin tänne on ilmestynyt semmoinen profiili kuin Optifine. Ja nyt sitten vaan tästä lähtien, aina kun te pelaatte, niin te valitsette tästä tämän Optifine. Ja tosta kun painaa play, niin se lähtee pyörimään Optifine. Ja tää on niin helppo. Ei itse semmonen juttu, mitä mä nyt samalta ei nyt varsinaisesti liitu asiaan, mutta mitä mä suosittelen tekemään, on se, että sallitte Minecraftille ne lisää ramia, koska luultavasti toimii paremmin, ainakin jos teidän koneessa on enemmän ramia, niin Kysykää, jos ette tiedä itse, niin kysy, kysykää isiltänne, että paljonko koneessani on rammuistia. Heitten laitatte tuohon varmaan puolet siitä, mitä teillä on rammuistia. Niin on semmonen hyvä määrä. Sitten siis tuohon XMXn jälkeen, toi pitää ensin klikata tuosta sallituks. Hitten tuohon 12G, koska mulla on 24 gigaa ram -muistia. Ja save profile. Hei lähdetään tuosta pyörittämään. Nyt niin toimii vallan mainiosti Minecraft. Tämä on tosi hyvä niille, kello on vähän tehottomampi kone. Ja jotka haluu vähän paremmin ja tehokkaammin pelata Minecraftia. Mut hei, tämmönen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tuossa, ette tykänneet. Niin on harmi. Me nähdään joskus huomenna. Varmasti kyllä, mutta siihen saakka se olisi. Moi moi! moi.